Okei. No niin. Ja se kuva. Yes. Kaama. 25 sekkaan. 15. Mä koitan täällä tovikin. 5. Sataviiskyt suoraks. Vaseri tiukka paali. 3. Oikee täys yli. 5. Oikee täys lyhyt. Jatkaa vasen täys yli hypyn. 3. Vasen täys miinus lyhyt yli sumppuun. 7. Vasen täys yli. 7. Oikee nopee helppo paali. 100. Vasen täys miinus. Yli heti, hyppy täys 3, hyppy keskeltä täys 300. Hyppy täys 250. Ja huomiolla merkki. Hyppy heti, oikein nopee puto. Siinä oli hyppy, sitten oikein nopee puto. 300. Vasen täys, kaiteet 220. Nyppy oikealla, laita 2, vasen nopee, silmille pidä, 3, oikee hidas, aukee paali. Hyvä. 3. Nyppy täys, jatkaa oikee täys pitkä, 200. Paranit oikee. Joo. Vasen täys lyhyt, 3, oikee eri helppo, mene. 100. Hae, vasen täys miinus yli. 3. Oikee täys lyhyt. Jatkaa vasen täys yli, sisästä 5. Oikee täys miinus yli. Kirraa 7. Huomio. Risteys vasen hidas. Jatkaa. Risteys oikee hidas. 4. Assu vasen täys. 7. Oikee täys yli. 4. Oikee täys. 100. Vasen täys pitkä, jatkaa silta 3, huomio, oikee eri, kirraa. Eli oikee eri kirraa 4, risteys, vasen hidas, paali, nousee. 130. Nypyn päällä, hae, oikee, risteys, oikee hidas, ahdas. 2. Nyppy, vasen täys, miinus, 4. Vasen täys, 5. Vasen täys lyhyt, jatkaa oikee älä, heti vasen täys miinus yli, 3, oikee täys miinus pitkä, 100. Vasen täys, 8, postarilta vasen täys 5, vasen täys 5, huomio, vasen 2, vasen kuu pitkä kirraa. Jatkaa hyppy keskeltä, täys, heti, nyppy oikee eri, yli, 2, pikku nyppy 3, oikee hidas silmille paali. 6. Oikee vasen täys miinus paali ja menee. 4. Nyppy täys 3. Pikku nyppy 3. Oikee nopee tiukka silmille. 2. Vasen nopee tiukka yli aukee. 130 suoraks. Nyppy täys. 8. Huomiolla nyppy vasenlaita heti risteys oikein hidas. Pitkä aukee paali. 3. Nyppy vasen laita täys. 3. Oikee täys miinus yli suppuun. 3. Oikee eri kirraa. 5. Nyppy heti vasen täys miinus 8. Oikee kuu pitkä helppo nousee. Pidä 3. Vasen nopee tiukka yli. Jatkaa oikee vasen täys. 2. Oikee eri lyhyt. Tiukka 5. Nyppy keskeltä, heti vasen täys, 200. Joo. No nyt parani toi keula. Joo, joo. Nyt ensimmäinen on... niinku huomattava ero oli nyt. Joo.